siinä on niin kuin, jotenkin kuuluu tämän bändin eri sävyt niissä kappaleissa. Siellä on sitä kaihotunnelmaa ja sitten on sitä remellystä ja jotenkin ne molempia niin kuin ääripäät tarvitaan, että se, ne niin kuin tekee, tukee toisiaan ja se on niin kuin, no, niin kuin tämä elämän kirjo itse. Tämä varmasti mun erikoisimmat platinajuhlat, missä mä oon ollut. Et mistä teillä tuli idea tämmöiseen torijuhlaan? Se lähti alun perin siitä, kun me yleensä lähdetään keikkamatkalle tuolta Ruskeensuon Tepoililta. Ja me kysyttiin ensin niiltä, että voidaanko me tulla sinne pitää, kun me lähdetään tänään keikalle. Mutta siellä oli talvirenkaiden vaihto sesonkin, joten se ei käynyt niille, että siellä on liikaa säpinää muutenkin. Sitten me keksittiin, että täällähän me käydään kans usein kaffilla, varsinkin kitaristi Brokka Merilahti. Ja se tuntee nämä kahvisiskojen pimmut, niin sitten me päätettiin järjestää tämä, mutta se yleensä se idea oli siitä, että kun ei viitti katkaista mitään keikkaa, että siellä jaettaisiin platinapystit ja sellainen lavalla pönöttäminen käy meille huonosti, koska yleensä aina joku tippuu silloin lavalta. Kukahan se mahtaa olla? Te julkaisitte 2010 teidän ekan levy Valon pisaroita ja nyt on tullut platinajuhliin saakka Hakaniemen torille. Millainen tämä teidän matka on ollut? Tämä on ollut sellainen, mä sanoisin, aika määrätietoinen sillä lailla, että meillä on tehty hirveä määrä keikkoja ja hirveä määrä biisejä ja menty tuolla autolla edestakas Suomea. Ja jotenkin, eihän tämmöistä tietenkään voi suunnitella, mutta koko ajan vaan joka paikassa on enemmän ja enemmän väkeä ja huomaa itsekin, että kyllä tästä niinku jotain tapahtuu koko ajan. Mutta me tehdään vaan musaa. Niin, tämähän on niin kuin sattumia ja minkä johdatuksen kautta tullut tällainen lössi, että kaikilla on hirveä palo tehdä niin kuin hyvää musaa. Me tuodaan kaikki tuo tähän soppaan niin kuin oman, vahvasti niin kuin oman persoonan ja sen niin kuin intohimon. Olisiko neljäs levy kanssa mahdollisesti sitten tämän kesän aikana tulossa Betty Fordin kyydissä? No kyllä siellä ituja on jo tullut ja me ollaan tuolla keikkapaikoilla niitä jo soiteltu ja remelletty. Että ihan selvästi alkaa uutta kasvustoa taas nousta tuolta mullasta. Niin. Että sieltä ne alkaa nostaa päätään uudet biisit. Ei niitä voi näköjään estää. Mutta ei nyt ehkä ensi syksynä vielä kuitenkaan kiusata uudella levyllä.